Sähköt meni poikki. Nytkin mä oon viimeiset 4-5 tuntia ollut ilman nettiä. Täällä on lepakko sisällä apua. Kiitos kun oot kattonut videon tänne asti ja paina tykkäys ja tilaa kanava ja tervetuloa vlogiin ja täällä sitä ollaan taas Etelä-Afrikassa Dalstrumissa leirillä. Mä tuossa just laskinkin, että tää on mulla nyt 5. kerta, kun mä oon täällä harjoitusleirillä ja kyllähän tää tuntuu vähän niinku kotiin tulisi, että on kyllä hauska olla takaisin täällä Dullessa. Että tässä on nyt reilu 3 viikon harjoitusleiri edessä ja tää on pikkusen erilainen leiri verrattuna aiempiin silleen, että mä olin nyt niinku miehistä ainoa, joka tuli näin aikaisin tänne, että loput porukasta on tulossa pikkusen myöhemmin ja sen takia mä nyt tänne ensimmäisen viikon asustan sitten ihan niinku yksinäni tuossa tuommoisessa pienemmässä mökissä ja sitten vasta toiselle viikolle muutan siihen meidän niinku yhteiseen taloon. Et siinä niinku toiselle viikolle porukka taas lisääntyy, mutta sitten vasta sille mun viimeiselle 3. viikolle tulee niinku kaikki loput, että siinä on niinku ainoastaan viikko, kun ollaan koko porukalla tässä kasassa, mikä on sinänsä vähän harmi, mutta naiset tuli samaan tapaan tälleen aikaisin tänne Dalstrumiin, että ei tällä tarvitse ihan yksikseen olla, vaikka asuukin tää ekan viikon tuossa yksinään sitten, mutta ei mitään, pistetään tästä leirikäyntiin. Joo, tervetuloa Afrikkaan. Tää nyt sitten sähköt meni poikki. Ja luin tuossa just viestin, että ne on tässä 9:30 asti nyt pois ne sähköt. Kello on nyt 7 ja mulla oli tuossa vedenkeitto meneillään ja olin niinku tekemässä ruokaa ja nyt se jäi sitten se ruoanlaitto kesken. Nyt tulee semmonen nenäkarvu-perspektiivi. Jep. Miten menee? Ihan kyllä, mä saattais tulla auki, tää on hyvä auki. Tarvitsetko apua? En mä tiedä. Meillä on mies täällä mukana. Ei mitään painetta nyt. Äsken siervasti. Joonas nyt jo keksi joku tekosyys, jos ei onnistu. Ei täällä löydy. Hyvä. Ai kuka Sähköt kattis. Aika kiva tää mun kämpä, missä mä nyt tosiaan asutan yksinäni tän ensimmäisen viikon leiristä. Tää on tämmöisellä ihan hyvin aidatulla alueella, missä on useampi tommonen samantyyppinen talo sitten. Ja tästä tulee tämmönen pieni house tour sitten. Tästä kun mennään sisään, niin siitä löytyy grilliä ja muuta terassikalustetta. Ja tästä näin tullaan olkkariin, sohvaa, telkkariin.
Tossa mun kengät ja tulisia löytyy kanssa. Ihan tämmönen toimiva keittiö. Ja sitten tästä päästään makkariin. Tää on varmaan just sen kokoinen, että jos täällä 2 olisi leirillä, niin varmaan justiinsa sopivasti mahtuisi sitten tähän. Tästä pääsee vielä sitten suihkuun ja vessaan. Semmonen. Aiemmillakin leireillä täällä niin on kyllä tullut sähkökatkoksia ja ilmeisesti se on just silleen niin kuin säästösyistä, että ollaan saatu semmoinen aikataulu, että milloin sähköt katkeaa ja sitten se on sinänsä pystyy niin kuin varautumaan siihen sitten pikkusen, mutta ei kyllä näin paljon ole tullut niitä sähkökatkoksia kuin mitä nyt tulee tänä vuonna, että niin kuin usean kertaan päivässä, että yli aamupäivällä ja iltapäivällä meillä katkee sähköt. Ja mä tiedän silleen, että sähköt on nyt katkeamassa 5 ja ne tulee takaisin sitten vasta 7:30, niin sen takia mä nyt teen makaronilaatikon valmiiksi tossa ja sitten... Keli on vähän kurja. Eilen oli aika sateista ja nyt sitten se sama keli jatkuu tänään. Että pikkusen on kolea keli, mutta kyllä tässä juoksee ihan hyvin. Ja tie on kuitenkin pysynyt semmosena hyvän kiinteänä, että ei ole mennyt mitenkään pehmeäksi. Että mikäpä tästä juostassa. Oli kyllä jotenkin yllättävänkin hyvä toi kontrollitreeni, minkä tein, että noi vauhdit, mitä siinä juoksin, niin lahtautit pysyy kyllä tosi alhaisena, että tässä nyt vähän silleen suhtaudun varauksella näihin tuloksiin silleen, että okei, että tässä kuitenkin on vasta ekat päivät, että nyt ei niinku, joskus on tehnyt sitä virhettä, että on niinku lähtenyt sitten vähän liian rohkeasti sitten ensimmäisen hyvin menneen treenin jälkeen sitten lisäämään vauhtia ja sitten onkin vetänyt itsensä vähän yli. Korkealla on se tärkein sääntö on se, että kunnioita sitä vuoristo-olosuhdetta. Tuossa kun teki ruokaostoksia, niin en siinä osannut ihan sitten sisäistää sitä, että mä tosiaan on yksin tän viikon tässä sitten, että mä tulin tavallaan se perusleirin ruokaostokset moodi päälle, että ostin siis tosi paljon ruokaa ja tää mun makaronilaatikkokin oli melkoinen saavi sitten, että alkaa tuosta pikkuhiljaa häviämään, kun on monta päivää tota samaa syönyt ja toisaalta sille ei ollut ihan kiva sitten, että ei tarvii niinku miettiä sitä, että mitä ruokaa tekee, kun toi makaronilaatikko on ollut valmiina. Sähköt tuossa tosiaan välillä aina katkeaa ja sitten myös internetyhteys on katkennut tuossa aina välillä. Et nytkin mä oon viimeiset varmaan 4-5 tuntia ollut ilman nettiä, mutta se nyt varmaan tekee ihan hyvää välillä. Mut nyt täällä alkaakin sitten satamaan. Eipä se alkanutkaan sataamaan, vaan päinvastoin täällä on nyt mitä parhain tää juoksukeli ja juoksukin kulkee oikeastaan parhaiten, mitä tässä on leiriaikana nämä kevyet PK-lenkit kulkeneet, niin nyt on kyllä nautiskelua. Täällä on lepakko sisällä, apua. Okei, ovi auki.
Missä se mun avain on? Okei. Tossa. Noniin. Joo, pääset ihan pian pois. Älä käy päälle. Oh. Noniin. Ovi on auki. Ei muuta kuin kohti vapautta. Noniin, hyvä. Joo. Okei, nyt mä oon ihan hiljaa. Eikö se meni, että lepakot navigoi niitten kuuloisesti avulla, niin jos ei tajua, että toi ovi on auki, niin mä mökkään tässä niin paljon. Nyt se lähti. Mistä ihmeessä se lepakko tänne oli tullut? Mulla oli ovi jo kiinni. Sitten kun mä tulin suihkusta ja laitoin valot päälle, niin lepakko vaan lenteli. Kylläpä säikäistä. No niin. Vaara on ohi. Se oli sitten muuttopäivä. Tuntuu kyllä, että on aika nopeasti mennyt tää ensimmäinen viikko. Ja saa nähdä, että tuntuuko, että koko leiri menee nopeasti, kun vasta viimeiselle viikolle tulee sitten koko porukka. Että tää jakautuu vähän niin kuin 3 osaan tää leiri. Mä pistän nyt kamat kasaan ja lähdetään sinne tutulle asuinalueelle, missä ollaan ennenkin ollut täällä Dalstrumissa. Mika ja Samuel tulee tuossa varmaan niinku tunnin parin sisään tähän näin. Mä koitan tehdä niille bolognesen tuohon valmiiksi, niin pääsevät sitten suoraan ruokapöytään matkustuksen päälle. Tähän piti sanoa, että lähetän itselleni terveitä. Noniin. Katon tätä. Joo. Ne menee nyt sinne tulevaisuuteen ne terveiset. Ei oo näin alainen. Mies on hyvässä kunnossa. No näköjään joo. Pitää suussa. Se on jännä, kun tää harvemmin näyttää niinku alhaisempaa. Eikö ennemminkin näyttää liikaa kuin liian vähän. Totta. Ehkä se sit vaan oli. Ehkä se sitten vaan on kunnossa. Jännä. Liikipisaravaluus. Kova. Mennään sit sillä. Eli vielä 1 veto. 2. 2? Okei. Okay. Mä vedän 2 minuuttia tonne suuntaan ja tuon sitten takaisin. Nyt sitten saa mennä vähän kovempaa. Ei oo coachi tyytyväinen, jos on 1,6 näiden jälkeen. Mutta nyt tässä vaiheessa niin voi olla tyytyväinen. Mutta tässä on vielä minuuttia aikaa palautusta. Ajo. Nyt kuulostaa siltä, että ei ole enää 1,6. No joo. Miten meni? Ihan hyvin ehkä. Tuonne toiseen suuntaan meni tässä. Lähdin vähän liian vauhdikkaasti. Et sit pikkusen joutui tasaamaan vauhtia niinku vielä loppua kohde. Mut sitten tänne päin tullessa niin meni paremmin, että sai oikeastaan vähän niinku kiihdytettyä loppua kohde. No 10,4. Se on kyllä vähän. No, ei kai se nyt liikaa. Ei.
No niin, meillä on ollut tässä pikkusena lisänä aina iltaisin, niin sähkökatkoja on tullut, niin täytyy nyt pitää kynttilöitä. Mikä hitto siellä oli? Molemmilla on ollut upouudet valkoiset kengät. Mikä voi olla teillä, ei ole kymiä. Tästä voinut valita jotkut muutkin kuin valkoiset kengät. Kamilallakaan. Upouudet. No mutta eikö ne tiedä, että on käynyt juoksemassa, kun on vähän likaiset kengät? Totta, ois vähän nolo, jos ihan upouudet kengät tulee kotiin. Mulla olisi nyt sitten 300 tänään. Jos joskus on ollut tää rata aika niinku hyvässä kunnossa, että se on niinku oikeesti aika yllättävänkin nopea toi nurmirata, niin tänään se ei kyllä tää oo. Tää on vähän niinku kesken tää kentän huolto, että siinä on tommosia nurmikkoläjiä tossa vielä niinku kentällä sisällä, mutta ennen kaikkea siellä on tuossa sisäradalla on silleen, että sitä ei ole niinku ajettu ollenkaan. Tuossa alussa olisi vähän mietintää siitä, että viittikö täällä sitten vetää oikein treeniä, jos tää ei ole ihan parhaassa kunnossa, mutta nyt kun on tehnyt sen päätöksen, että vetää sen treenin, niin nyt sitten tässä vaiheessa ei enää peräännytä, vaan nyt sitten vaan koittaa vaan tsempata itse semmoisen, että tästä tulee hyvä treeni. Kaksi sarjaa tehty ja nyt sitten vielä viimeiset 5 jäljellä. Ihmeen hyvin kyllä toi vauhti tässä löytyy, että mä just menisin ennen treeniä sanoa vähän silleen, että jos nyt tässä kun joutuu vähän arvioimaan se, että mistä kohti lähtee juoksemaan, että jos tulee vähän hitaita aikaa, niin ajattelin, että se menee sitten sen piikkiin, että kun on pikkusen ylimittainen matka sitten tossa, että tää rata nyt on vähän niin ja näin. Mutta en mä sitten tiedä, tässä kun vauhti toki vähän kovempi kuin mitä odotin, niin ei nyt pistä sitä sitten kuitenkaan semmosen minkään mittavirheen piikkiin. Kuinka monta on vielä jäljellä? 1. Hyvä. Ja viimeinenhän menee aina. Ja sieltä lähti Joonaksen viimeinen veto ja askel on kimmoissa. Niin on hyvässä kunnossa ja askel mene. Vauhti kiintyy. Vaan loppusuora vasta mutta Joonas, kädet. Askel on niin ole hyvä. Hyvä. Loppuun asti. Ja vielä näyttää hyvältä. Mene. Yes. Saammeko täältä pieni live-raportti? Miltä tuntuu? Tuntuu aika pahalta. Aika pahalta. Mut hyvä treeni. Ihan kovat vauhdit, mutta viimeinen tuntui vähän vaikealta, mutta kyllä se sai sitä nopeammaksi kuitenkin puristettua. Miten teillä meni? No joo, meni se ihan hyvin, mutta oli tää aikamoinen maastotreeni. 7 kertaa tonni. Tää oli just hyvä. Siis mulla oli hyvä tuuri, kun jostain syystä tää kaare on niinku märkä. Nyt kun mullakin on verrettylyä mennyt, niin ihan märät viikkarit ja te jouduitte vetämään se tonneja tässä sitten. Mulla on rakot molemmissa jaloissa nyt, en tiedä oliko tän arvosta, mutta on vähän... Mut hyvältä se näytti teidän menoista. Joo. Jos tuutte koskaan vuoristoon, niin muistakaa käyttää aurinkorasvaa. Vaikka olisi pilvistä. Mut joo, tässä leiri alkaa olemaan nyt puolessa välissä ja pakko kyllä sanoa, että on jotenkin ollut semmonen vahvan tuntunen fiilis tässä kyllä nyt leiri edetessä, että mielenkiintoista nähdä nyt miten sitten tää leiri tästä jatkuu. Tässä vaiheessa paina tykkäys videolle ja tilaa mun kanava ja nähdään ensi vlogissa. Ensi vlogin aikana saadaan tänne koko porukka videoin kasaan. Se on moi!